Riippumatta siitä, onko kattosi valmistettu pellistä, betonista, huopakatteesta tai eterniitistä, se kuluu ajan saatossa. Haagmansin peltikaton maalaukseen tarkoitetuilla tuotteilla lisäät kattosi elinikää ja samalla se näyttää uudelta. Katon pitää olla puhdas ja kuiva ennen maalausta. Haagmansilla on laaja valikoima tehokkaita puhdistusaineita. Laimenna puhdistusaine 1/5. Levitä ruiskulla. Älä unohda suojavarustuksia, kun olet katolla. Anna vaikuttaa noin 10 minuuttia. Vaikeasti likaantuneiden pintojen puhdistukseen suositellaan mekaanista puhdistusta. Käytä runsaasti vettä huuhtoaksesi pois pesuaineen. Käytä Haagmans peittausainetta puhdistaaksesi mahdollisen likaantumisen sekä valkoruosteen. Mahdolliset ruostevauriot putsataan teräsharjalla tai hiotaan puhtaaseen peltiin ja pohjustetaan Haagmans peltipohjamaalilla. Käytä ruiskua, telaa tai pensseliä maalataksesi peltikattoa. Käy sivuilla www.haagmans.com saadaksesi lisää tietoa tuotteista sekä käyttöopastusta.